No siinä ei mennyt kauaa. AirPlusat on siis täysin käyttövalmiit matkarattaat suoraan paketissa. Mukana tulee toi kuljetuspussi ja kasaus. Aivan äärettömän helppo. AirPlus-rattaissa on äärimmäisen helppokäyttöiset 5-pistevaljaat. Sekä olkahihnat että lannehihnat kiinnittyy kaikki erikseen tonne haarakappaleeseen, jolloin sekä säätö että lapsen kiinnitys onnistuu ihan älyttömän kätevästi. Huomussa on jatkokappale, jolloin se suojaa ihan todella hyvin. Selkänojaa pystyy säätämään vetoketjun avulla, aina puolimakavaan, ja hihnojen avulla aina täysmakavaan asentoon saakka. Vetoketjusäädön ansiosta ratas on ulkonäöllisesti tosi smoothin näköinen. Eturenkaathan on lukittavissa kulkemaan pelkästään suoraan, ja jokainen rengas on jousitettu erikseen. Rattaan painoraja on 22 kiloa, tavarakorin painoraja on 5 kiloa ja rattaat itsessään painaa 6 kiloa. Eli nämä on aivan älyttömän kevyet. Ai niin, ja rattaat tosiaan menee lentokoneen käsimatkatavaratilaan ja seisoo itsestään.